Minnatsan 2010 menossa ja vieressä ehkä jopa Suomen tunnetuin pokeripelaaja tälle hetkellä. Ville Wahlbeck, terve. Morjens. Mitäs elämään kuuluu? Hyvä. Oikeastaan melkein pelkkää hyvää. Ei vaan valittu. Sulla on ollut hurja vuosi. Vuosi sitten suurin piirtein tuli Ranneke ja nyt sä päätit sitten ottaa uuden sponsorin tai ensimmäisen sponsorin taitaa olla, eikö näin ole? Ensimmäinen Starsilla ainakin suomalaisesta. Niin. Hyvä fiilis vetää näitä turnauksia ja kiva, että sai ton yhteistyökuviotkin siinä mielessä kuntoon, että se on aika monen organisoiminen, jos turnauksia pelaa vähän enemmän, niin lippujen järjestäminen ja hotellien hoitaminen ja lennot ja sitten pitää vielä lähteä ja lennellä ympäriinsä laukut pakattuina, niin kyllähän nämä nyt on aika tärkeitä juttuja siinä. Ehdottomasti. PokerStars tunnetusti ei hirveästi vitti sijoittaa enää nykyään Suomeen, koska markkinat on vähän mitä on. Markkinat on vaikeat. Markkinat on vaikeat. Aiotko sä tehdä myös ulkomailla sit hommia PokerStarsin? No sehän riippuu siitä, onko mulla mitään käyttöä ulkomailla. Rannekkeitakin jaetaan niin paljon ja tuollaista, niin en mä usko, että se niin Pohjoismaiden ulkopuolella on hirveästi käyttöä. Sama kuin muut itse riskiettiin lukuun ottamatta, niin varmaan nyt pohjoismaisia pelaajia. Kyllä se nyt jonkin verran edustustehtäviä varmasti tulee ulkomaillakin, mutta kyllä mä silti luulen, että pääosa on siitä niin Suomessa. Ja sitten katsoo kanssa, että missä määrin markkinoinnissa onnistutaan ja kyetään ja mitä tehdään ja mitä tuossa tapahtuu lainsäädännöllisesti ja mitä Starsi tekee ylipäätänsä esimerkiksi EU-lisenssisuhteen tai vasta tällaisia asioita, jotka tietty helpottaisi suomalaisia pelaajia. Aivan. Mitä teidän yhteistyö pitää sisällään sitten? Kuinka pitkä se on ja nähdäänkö pelaamassa siellä sivulla enemmän? No sivuilla joo, kyllä mä siellä on nyt pelannutkin muutaman kuukauden ja nyt aloitan niin kuin omalla nimellä tässä mahdollisimman pian. Ja turnaus on, soppari nyt kestää jonkun useamman kuukauden nyt toistaiseksi, että katsotaan sitten sen jälkeen, että miten homma lähtee pyörimään, että onko siitä niinku hyötyä molemmille ja ollaanko tyytyväisiä. Ja mä nyt toivon tietysti, että kaikki menee nappia kivasti ja siitä tulee pidempiaikainen yhteistyö. Esimerkiksi sen kummallisemmin sitten velvoittaa, että turnauksessa tietty pelata ja edustaa ja olla käytettävissä silloin, kun tarvitaan jotain apua kysymyksiin esimerkiksi Suomen tilanteesta tai vastaavasta. Tai ainakin mä toivon, että ikään kuin käyttää siellä. Tässä on aika hyvä tilanne suurin piirtein kaikilla näillä, jotka on sieltä 2000-luvun alkupuolelta. Esimerkiksi Jani Vilmonen pääsi Tiltille ja siellä Antoni sulla aikaisemmin ja Ilarilla on omat Power Poker-diilit. Se ilmeisesti kuitenkin sullakin oli tavoitteena saada joku erittäin hyvä diili hyvästä paikasta. Odotitko PokerStarsia? Kyllä se jonkun aikaa kyllä väännettiinkin, että no tietty toivoin, mutta kyllä mä nyt vähän elin silleen, että se tulee jos tulee, jotain tulee jos tulee, että PokerStars oli kuitenkin se, mihin mä halusin mennä ja tosissaan toivoin, että päästään jonkinnäköiseen sopimukseen ja yhteistyöhön, että ihan käytännönkin asioiden kannalta, että kun Stars järjestää EPT, niin tosissaan se helpottuu niin pirusti. Hei, mitenkäs sä voitit tällä viikolla sopivasti ton Sevenin, mikä tuntuu olevan sun vähän niinku ehkä paras laji, onko se sitä mieltä itsekin? En mä usko, että se on niinku paras laji missään nimessä. Kyllä mä sitä pelannut aika paljon aikoinaan 30-60 tasoilla netissä pelasin. Isompaa peliä siellä ei nyt oikeastaan ole ollut vuosiin. Se on niinku ikään kuin jymähtänyt siihen niinku pieniin peleihin, että en mä niitä jaksa enää pelata, mutta sitä tuli pelattua aika paljon ja jotain kirjojakin siitä luettua ja mietittyä sitä peliä, että musta se on ihan kiva limiittipeli. Se on ollut joku limiittiholdemi ja muutkin limiittipelit, kyllä se siinä sivussa menee, mutta eihän se nyt mikään maailman suosituin pelimuoto enää, mutta vähän sellainen vanhojen partojen laji se on, että mua vähän sureta, mutta musta olisi kiva, että niinku olisi enemmän pelimuotoja, joita pelattaisiin myös turnauksissa. Ja, et VSOP on oikeastaan niinku ainoa, missä pelataan kaikki Triple Drawta ja Seven Star High-Lowta ja Ratsia ja kaikkea muuta. Et sit siinä on, se on vaan mukavampaa, ettei se ole aina, että sä istut jossain ja sit se on no limit, jos sä pyydetään 9 tai 10 tyypin kanssa
siinä pöydässä ja katsotaan mitä tapahtuu ja sitten arvotaan AKL Roovia vastaan ja muuta tällaista. Se vaan tekee pelistä paljon mielenkiintoisempaa ja on hauskempi sitten vetää myös sellaisia pelimuotoja, missä ei välttämättä olekaan niin. No se ainakin näyttäisi, että se olisi menossa siihen suuntaan. Horosen ja Hetken kaikki nämä isot Players Championshipin myötä, että se vähän ehkä yleistys. Toivotaan, että se tulee Eurooppaakin ja EPT-kertueelle. Joo, no mä ainakin toivon, että se tapahtuu, että noita mixed gameja niin pelattaisiin huomattavasti enemmän. Sekä niin käteispöydissä että sitten turnauksissa. Mä luulen, että iso syy siihen, miksi se on menossa siihen suuntaan, on myös se, että on isommat pelit. Se on semmoinen pelimuoto ikään kuin, jossa kukaan ei sinänsä saa suoranaista etua. Se ei ole semmoinen, että siellä joku kumpi odottaa PLO heads pöydässä tai limitti teksu pöydässä ja ei pelaa mitään muuta pokerilajia niin kuin millään panostasolla, vaan kyttää vaan sitä yhtä pöytää. Että miksi ne on siinä mielessä tosi tasapuolinen, että siinä pelataan kaikkiin noista tunnetuimpia, muutama vähemmänkin tunnetumpaa niin kuin peliä ja saman verran kierroksia siinä ei ole sellaista, että mä pelaan vain näitä ja nämä skippaan. Vaan jos tulet pelaamaan, niin sitten pelaat niitä kaikkia ja piste. Kaikki, jotka tuntee sinut, tietää, että sä oot pieni semmoinen action junkie ja varmaan sen takia se, että peli vaihtuu ja pääsee pelaamaan paljon käsiä, niin varmaan vaikuttaa myös siihen, että sä tykkäät siitä. Voi olla, että se on siitä ja ainakin sitten myös sellaista vaihtelua siihen, siis tosi paljon. Että sä et pääse ikään kuin samalla niin kyllästyä siihen, että taas katsellaan näitä 4 korttia tai taas näitä 2 korttia, vaan väli tulee 5 korttia, väli tulee 2 tai 3 korttia, väli jaetaan floppia, väli jaetaan jokaiselle omat kortit, välillä pääsee vaihtaa nyt triple drawsta, kyllä se vaan on mun mielestä pirusti mielenkiintoisempaa ja pysyy silleen vireyllä, että saa keskittyä eri lailla. Eli se vuoden VSOP, sä et taida lähteä nyt sitten sen... Ei, kyllä mä lähden varmaan 22. päivä. Suunnitelmissa nyt alusta asti lippuja ei ole eikä majoitusta vielä, mutta tuossa suunnitelmissa olisi katsoin 21. tai toka päivä ja pelasin siellä sen ekana tunnauksena sen 10 huorosen. Et lähtenyt puolustaa mestaruutta. Tuossa Juha tänne nyt hymyilet tänne kameraan eteen. Meillä on Juhan kanssa side action. Saadaan lisää valvoja. Juha on tuollainen niin hymyilevä, piirteä. Se on oikein. Mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä uskonut, että mä sanon näin. Mulla on viime päivät ja viime viikot, ja mulla on ollut niin kuin, mulla tulee aina hyvä mieli, kun mä näen Juhan kasvot. Se myös tuottaa mulle hirveästi onnea. Mä oon huomannut, että jos mä pelaan jotain ja Juha on siinä vieressä, niin no tätä turnausta lukuun ottanut tässä, se tuli näkemään mut biitin, mutta niin kuin normaalisti Juha katsoo siinä ja toteaa, että Ylevä Villellä kävi hyvä. Eli puukkoon käännetään haavassa. Ei missään. Ei ikinä tässä seurassa. Sulla on perheellisästi tullut joo. Vuosi sitten. Tai 6 kuukautinen muksu. 6 kuukautta? Joo. Taitaa olla joo. Onko mitään mietteitä? No, rauhoittanut, pistänyt miettimään ja on se nyt jotenkin vaan fantastista. Ei sitä ihan niinku turha löpistää kellekään. Onko sut tehty isäksi? Onko sulla semmoinen fiilis? No ei ole vaihtoehtoja oikein enää. niin miten se ei siinä oikeasti hirveästi voi enää rutista, että ei tää olekaan mun homma. Niin. Ei kertaakaan tuu sellainen olo, että niinku valittaisi missään nimessä. Kun vaan mun herää ja sit se muksu siinä virnuilee ja tyristelee ja nauraskelee ja heiluttaa jalkoja, niin aina herää niin kuin hyvällä tuulella. Vaikka jututtaisi muuten paljon ja vaikka muksukin rääkyy, se pitäisi hereillä, niin se jotenkin se, että se nauraa siinä, niin se saa aina hyvät tuulella. Kyllä se nyt varmaan tiedät. Kyllä mä tiedän. Aika, mutta noista on niin kuin, se, että niistä niin sanoo sellaiselle, joka ei ole itse siinä, niin se on niin kuin... Ei todellakaan tiedä mistä. Niin. Voit vähän jonkin verran puhua, mutta se on vähän niin kuin puhuisit pokerista jollekin. Aivan. Pelannut. Joo, kyllä mä muistan ne hetket silloin, kun joku kertoi mulle, mä en ollut vielä isä perheestä, niin en mä tiedä kuuntelisiko edes. Joo, se menee vähän, että kuulostaa ihan siistiltä varmaan ehkä, mutta ei toinen muu juttu ole semmoinen, että se on sitä. Ei vedetä perhettä enempää mukaan tähän keskusteluun. Niin. Vielä lopuksi, että onko mitään sivuvoitoja tulossa, minkä mä haluan tähän pätkälle nimittäin menee 10 minuuttia täyteen. Onko mitään, sulla Ilarilla piti olla joku tatuointiveto, mä en tiedä, onko sitä vedetty ikinä? No se sivujoilla on vähän semmoinen juttu, että ne on niinku vähän jää sitten, sanotaan niin, että niistä ei mitään. Ei mitään. Entä haluatko sä puhua jotain jostain toisesta vedosta, minkä sä just vedit? En halua. En mä oon vetänyt mitään vetoja muistaakseni itse asiassa moneen vuoteen. Ymmärrän. Hei, päästetään sut tonne noin kavereiden kesken pitämään hauskaa. Kiitos.